Turhapuro, ottaa vaimoksesi tämän Elisabeth Tuuran. Tahdon. Tahdotko sinä, Elisabeth Tuura, ottaa mieheksesi tämän Uuno Eero Turhapuron? Tahdon. Täten julistan teidät mieheksi ja vaimoksi. Onko se selvä nyt? Kyllä. No niin, isä! Joka uskot, se onnistuu! Nyt sitä ollaan hyvissä naimisissa! Ja muistatko vielä, mitä sä sanoit meidän häissä? Muistan. Silloin sä olit vielä komea kuin Adonis ja nyt sä oot tommonen rähjä. Jaha. Mä olen minä nykyisin rähjä. Silloin Adenius. Ja minusta tuntuu, että sä tuijotat vähän liikaa tuohon ulkokuorin puoleen. Eikö sä yhtään ajattele sitä sisältöä, mikä minussa on? No, ja mikä se sisältö on? Niin. Kuppi teetä ja 2 kananmunaa. Suoraan sanoen mä halusin vähän enempi sisältöä tähän elämääni. Mutta katos, mä olen siitä erikoinen hahmo, että minulla on tämä henkinen ja ruumiillinen nälkä. Se on niinku sama juttu. Katos, henkinen nälkä. Henkinen nälkä, se on niinku tämä fysikoi Immanuel Kant sanoo. Se on semmoinen asia, Uuno, että se sovitaanko pani siitä, ihmiset että sä et sotke tähän nyt filosofiaa? Sovitaan vaan. Jollet sä sotkesit minun bisneksiä. Ai mitä bisneksiä? Tule rakas istumaan tähän viereen. Tules nyt tänne. Tässä me nyt taas istutaan niinku Tarzan ja valkoinen nainen. Sinä luottaa minun lihaksistoon ja minä luottaen sinun ikälisiisi, jotka alkaa pikkuhiljaa juosta. Kuule sitä ennen juokse minä, ellei pian ala hakea töitä. Me tulemme juuri siihen. Aha. Vaimo. Tässä pussissa on meidän tulevaisuus nyt. Mitä siinä on? Mä sanon sen sulle nyt. Tässä pussissa on tee se itse viulun rakennusohje. Häh? Joo, pidä toi ilme. Kuule, pidä toi ilme. Joo, älä luovu tosta. Noin mä justiin toivonkin, että sä reagoisit, kuule. Toi ilme, tiedätkö, tää on just se, mikä on mut saanut rakastumaan sinun niin silmittömästi. Kun sulla on silmät niinku repsahtanut tolleen auki ja suu on avoimena ja huulet tollain pikkasen lerpattaen. Tiedätkö vaimo, toi ilme se saa mun vereni kiehumaan rakkaudesta vaimoa. Lopeta ääliä! Vai? Lopeta! Juu. Vai? Näistä. Kato. Näistä kapuloista. Näistä mä rakennan sen viulun. Tee se itse viulun, kato. Näet sä? Kato. Näistä kappaleista. Miten? Mikäs täällä? Kirja. Kato. Täällä on merkitty, kato.
sormien otteet. Täällä oppii soittamaan niinku tällä luonnonmenetelmällä. Kato, tähän on kuvattu tää sormien niinku asennot, että miten ne pitää milloin olla. Kato, ei tarvitse tietää nuoteesta yhtään mitään. Näin. Täällä on laitettu näin. Kato, otetaan tää kahva käteen. Näin. Kato, helppoa, yksinkertaista. Ihanat melodiat on selviö. Ja kuuluisuuden koitaessa loistavan tulevaisuuden kerran. Minä seison ikuisesti sinun rinnoillasi sinua palvoen. Mitä sanot? Vasaani. Mä lähden töihin. Jaha, ehkä niin onkin parempi. Minä jään sitten rauhassa harjoittelemaan tänne. Terve, Härskiharkki. Terve, Lettunen. Kato, Uuno tuli. Se onkin ruokatunti nyt sitten. Niin jo. Rupetaanko pelaamaan kasinoa, pojat? Mä paan toi yhden pultin vaan kiittua. Mä paa. Mikä pulti? No tuo pakoputken pultti. Mä paa. No paa. No niin, ruvetaan pelaamaan. Tehdään työt. Selvä on! Kiinni on ja pysy! No niin. Otahan Uno sitä yksi voileipä. Antaa olla. Ei no, ota No vaan jos kerran. mä yhden ottaa. No ruudut suurittana lasimestari. Oho. Hei. Ja taas ton näköinen. No niin, mä oon töissä autoverstaalla. No missä se palkka viipyy, kun se siellä joka päivä käy? No kai se nyt on harjoitteluaika joka hommassa. Ai niin. Niin. No nyt meet heti pesemään pärstäs ja sit lähdet viemään mua sairaalaan. Ensinnäkin, tämä rasva ei lähde irti. Ja toiseksi mulla ei ole aikaa, mun täytyy rakentaa viulua. Jaha, joo, mä oon just menossa. Ei saa osoitella ihmisiä, ei saa osoitella. Mä menen nyt, mä hoidan hommaa. Hei. Ei saa osoittaa, kuule. Jahas, särkyykö satanen? Kyllä särkyy. Ai jaha. Meneekös useampia? No ei, mutta eikö syksy riitä? Ehkä se riittää teille, mutta mistä te tiedätte, riittääkö se minulle? No en tietenkään tiedä. No niin, annetaan sitten asiakkaiden rahaa, asiat olla rauhassa. Totta kai haluaisin nyt vaan maksun. Kuulkaa, minä rupeen 1 satasen takia matkalaukkuun aukomaan. Ei sitä näköjään suotta liikennelaitosta haukuta yleisöosastolla. On tääkin yleisön palvelua. Niin siinä se kuulet sinäkin. Katsokas vaimoni ja minä me maksamme aina 100 rahasta ja nyt toinen meistä ei saa rahasta takaisin. Olen nyt hiljaa, mulla on pientä, minä maksan. Ja no siinä tapauksessa. Onpas neitillä ihana koira. Uuno! Kyllä mä nyt ymmärrän, mitä varten sä aina lähdet kaupungille ton kauhean matkalaukun kanssa. Joo, sinun olisikin syytä vähän enemmän kiertää opissa minun kanssa. Niin näkisit vähän mihin rahaa pannaan ja mihin ei. Tiedätkö kuinka tässä istuu? Valitettavasti. Sun takia saa hävetä silmät No päästään. niin, sinunkin takia kun meitä maksaa. Sä et tiedä kuinka tässä istuu. No kuka? Joukko vihaisia matkustajia ja polemikki on purru liikennelaitosta jumalattomasti. Kuule, se on niin arka mainista, että kun vähänkin ääntäs korotat, niin ei maksa mitään. No mutta 1 markka. Niin, markka. Sillä saa suolakurkun varjon baarista. Ilmanko se ei kotona ruoka riitä, kun rahat menee matkailuun. Kuule, mä lainaan tämän matkalaukun sulle huomenna. Jos rahasta käskee ottaa 100 matkalaukusta, niin sanoit, että oi, nyt avaa jäi kotiin ja sitä alat huutaa kauheasti, että täytyykö sun tosiaan rikkoa 100 matkalaukku 1 markan takia? Kuulet sä? Häh? Jaha. Jos sinä olet sitä mieltä, että vähentämällä meidän perheen ruoka-annoksia kehitämme matkailua kotimaassa, niin antaa olla. Mutta älä sitten tuu valittaa kanssa. Ja mistä valittaa? Valittaa mistä vaan, mä en ota mitään valituksia vastaan enää. Hei! Tulee Erski Artikainen. Kato! No enkä kato. Kato nyt, se on mun paras kaveri sieltä verstaalta. Kato nyt! No! Kato irti! Koska nyt minä en halua nähdä sun härskihartikaisias. Mä kampaan, Pane pois se luupiksi. Joo.
Terve! Vertailenko olet matkalla? Jo me mennään sairaalaan joukkoon viemään. Siltä leikataan suonikohjut ja alapääkin vähän reistailee. Mikäs sun tuli? Luulet sä, että mä nyt mihinkään sairaalaan voi mennä? Sä ei oo sun jutus. Jos mä oon nyt päivänkään poissa, niin kaikki tietää heti missä mä oon ja sitä mä en kestä. Ja sä saat nyt heti paikalla soittaa sinne sairaalaan ja peruuttaa sen paikan. Ja mun on mentävä maitokauppaan ja oltava siellä koko päivän niin, että kaikki näkee, että sun puhuneen pelkkää palturia. Turhaa purolla, johtaja itse puhelimessa. Hei, härski, sinäkö? Mitä? Mä vastaan aina silleen puhelimeen. Joo. Olenhan mä käynyt johtajakurssin kirjaopistossa. Totta kai. Mitä? Et usko, no mulla on diplomi, tule vaikka katsomaan. Ja se härski Hakkarainen ei tänne tule. Tää Hartikainen tulee. Mitä? Ei kun vaimo tossa vaan möykkää. Kuule sitä paitsi mä olen käynyt ton pienonsoiton alkeiskurssin. Ja sitten mulla on tämä seiväsyppäin paperit, mä oon saanut ne tuolta urheiluopistosta. Et usko vieläkään, no tuu kattoo. Se on niin härski jätkä, että Hartikainen ei usko mitään. Hyppää taksiin ja tule kattoo. No sillä lailla. Hyvä. Terve ystävä. Hei. Ja jos se renttu tulee tänne, niin minä lähden. Mutta eikö sun pitänytkin mennä maitokauppaan koille näyttää? Ja kuule, vedä varmuuden vuoksi tukisukat jalkaa, kun noi kohjut riippuu niin kuin kellon vitjat. Uno! Huomenta, rakas. Ihan no. Joo, minäpäs kipasin tässä keittämään kahvit, niin päästään lähtemään. Niin mihin lähtemään? Eikös sinun pitänyt tänään mennä sairaalaan leikkauttamaan suonikohjut? Eikö alapäässäkin ollut jotain? Kuule sanaa vielä suonikohjusta ja alapäästä. Anteeksi, nyt mä muistankin, anteeksi. Taisin nukahtaa tossa. Joskus tapahtui niin äkkiä meikäläistä. Hartikainenhan on tulossa meille. Niin Hartikainen on tulossa. Kerta kaikkiaan niin hajamielinen joskus pääsee olemaan. Että... Kuule, nyt on kaikki hyviä, eikö? Niin ei oo enää mitään hätää. Leikitään kuule jotain. Leikitään jotain semmoista ilosta leikkiä, niin pääsee kaikki tämä ikävä unohtumaan. Ei tässä vielä leikkimään. Kuunteles nyt vaan, istu siinä. Katos, me voitais leikkiä semmoista, katos, mä haluan sanoa sulle nyt yhden sydämen asian, joka mua on aika pitkään polttanut. No sano. Maailmassa on osapuilleen 2000 miljoonaa miestä ja minä olen, eittämättä mä olen yksi niistä. Ehkä mä en ole nyt kaikkein paras, mutta mä olen vaan semmonen suomalainen korvenraivaja tyyppi, niin kuin tiedät. Mutta mä vannon, rakas, että mä oon tästä lähtien ikuinen orja, jos sä vaan hetkenkin suostut leikkii pikkiriikkisen sun Uunos kanssa. Ai orja! Orja, mä vannon. No hyvä on. Sen takia kannattaa ehkä pieni riski ottaa. No, mitä leikitään? No kuule, otetaan semmoista... Vaikka en mä kyllä ymmärrä, millä ihmeen konstilla sä saat mukata aina näihin sun älyttömyyksiin. Sillä aikaa, kun muut miehet tekee töitä, niin me vaan leikitään. Niin, me vaan leikitään. Niin. Ajattele, kuin ihanaa se on. Me olemme semmonen pariskunta, kuule, että me osaamme ottaa niinku nämä kevyet ja hauskat puolet elämästä irti. Kato, monethan ei osaa mitään muuta kuin raataa niskalimassa aamusta iltaan. Onnetonta elämää kanssa. Ootas hetki, mä käyn se... Tuossa hetken... Mitä sä siellä kaivat? Minäkö? Niin. Mä vaan maton kulmaa oskasin vähän, se on häirinnyt. Se on rypyssä ollut, se on häirinnyt monta viikkoa minua. Oot sä kyllä yllätysten mies. Olen kieltämättä. Joo. Niin kato, me voitais leikkiä semmoista leikkiä, että et vaan niinku hanttiin ollenkaan. Että kuinka? Niin myöntelet vaan, kun meikäläinen puhuu. No mitä leikkiä semmonen on? Kuule, se on semmoista leikkiä, jota ei muuten tapahdu, ja meikäläinen haluaisi nähdä, miltä se kuulostaa, eikä kuulla, miltä se näyttää. Onko sä valmis? Ole hyvä, silloin tulee sinne tuolin päälle. Siellä on sitten vissiin valmista siellä päässä. On. Niin. No vaimo, missä ruoka viipyy? Vauhtia! Zop. Kuule, sana vielä tohon suuntaan, niin pyörryt. Jaa,
Ai toi oli leikki. No oli kyllä sun puolelta niin veristä leikkiä, että kuule koita välttää tota ruoka-aihetta. Voi herra jestä sentään. Oot sä noin naivitsinen ihminen? Eikö sä nyt tajua, että eihän sun tarvitse ruokaa tuoda sen kun myöntelet vaan, tää on leikkiä, rakas. No oli menneeksi. No niin, äläkä munaa sitten. Onko valmista? On. On nyt tarkkana. Niin vaimo, missä ruoka viipyy? Vauhtia, vauhtia, top, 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 Tule top, top, heti, top. rakas. No niin, kuulostaa vähän paremmalta. Sitten kahvin kanssa haluaisin konjakkia, kiitos. Konjakkia totta Ja kai. sitten kun minä syön, niin sinä tanssit alasti pöydällä ja soitat uhuleeleä. Ah. Ja muista, että Peppu pyörii kanssa. Meikäläisellä sen verran kovat ruokahalut, että kato meikäläinen syö silmilläänkin. Siinä ei riitäkään mikään pieni hetki. Sehän on selvä. Ja ruokailun jälkeen minä lähden tämän Härski Artikaisen kanssa käymään ravintolan päälle, että jos viittisit mennä panemaan tuota 200 markkaa tuonne palttoon povitaskuun. Siis 200. Juu, kiitos. 200 tarkkaan. Ja sitten kun minä tulen yöllä 4 kotiin, niin sitten ensimmäisen krokin tarjoilet niin kuin postiluukusta ja sitten menet sänkyyn, syöksyt sänkyyn ja menet tiiviisti tämän peiton korvilles ja katos, juttu on sillä lailla, että minä haluan nähdä kännissä ollenkaan tuttuja naisia, kun vierastakin olisi saatavissa vaikka millä mitalla. Rakas. Sun kanssa on ihanaa leikkiä. Sä oot niin luonteva, mä ajattelin kerta kaikki, kuin se pystyy. Mulla ei näin hauskaa ollut sitten, kun apukoulun pikkujoulujuhlissa. Kaatu kuusi. Joo, no niin, kuule, otas kuule nyt pomppaa. Äliä menee maitokauppaan kertomaan Akoille, ettei... Ei Uuna puhunut totta niistä suonikohjusta, että alapääkin on semmonen meidän etelä, ettei tässä asumalähiössä toista löydy. Karmeeta. No niin, vaimo, missä on ruokaviikko? Vauhtia, chop, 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 chop. Tule heti, rakas. No niin, kuulostaa jo vähän paremmalta. Ja kahvin kanssa kuule konjakkia, kiitos. Totta kai. Ja kun minä syön, sinä tanssit alasti pöydälle ja soitat ukulele. No tuleeko toimintaa vai pitääkö sitä hakea haulikolla? Mitä? Varoituslaukauksia ei ammuta. Siis soitan ja tanssin. Kyllä. Ja muistakin, että Peppu pyörii. Meikämainen nää syö silmilläänkin. On semmoset ruokahalut, että... Sehän on selvä. Ja syönnin päälle mä lähden Härski Artikaisen kanssa vähän ravintolaan. Olepas kuule 200 palttoon povinas. Siis 200. Kiitos. Joo. Ja kun mä tulen yöllä 4 kotiin, niin ensimmäisen viskin tarjoilet mulle postiluukusta. Ja sen jälkeen menet sänkyyn ja vetät peiton tiiviisti korville. Mä en nimittäin siedä nähdä kännissä tuttuja naisia. Vierastakin olisi saatavana vaikka kuinka paljon. Onko selvä? Perkele, että sanoo Uno asian selvästi. Artikainen alkaa ilmeisesti pikkuhiljaa saapua meille, että menepäs siitä nopeasti takakautta ulos. Ja jos sattumalta välttämättä haluat sitten tulla takaisin käymään myöhemmin, niin vaina ainakin rintsikat, rintaliivit ja korjaile hiukan meikkipuolta ja laita jotain kultalameita sitten päälle. Mä haluan nimittäin, että kaverit näkee sut tossa kunnossa. Ai sinä, terve, käy peremmällä. Että panit asiat kuule selviksi. Ai sä kuulit. Että kuulinko, no kun piti perkele istasta rappele, kun rupes päästä heittää saatana tossa. No jaa, tuli ehkä oltua hiukan liian ankara, mutta katsopas koulutus on nyt siinä vaiheessa. Ole hyvä, istu silvople. Tällä viikolla on katos nuo tottelevaisuuskokeet ja ensi viikolla siirrytään sitten näihin kotipalvelun pikkuhienouksiin. Mutta sullehan näistä on aivan turha puhua, sinähän nämä hommat tiedät, sä oot niin härski jätkä kyllä. Ei, hemmetti kuule. Mulla on kuule raju akka. Mä uskalla kuule himasta turpaa. Sitä paitsi mä rakastan naisen eukkoa ja... Kyllä sä osaat härski. Et turpaa uskalla avata ja niin raju eukko. Niin. Kyllä. No kattopas kuule tässä, näin mulla. Mikä se on? Se tulee, kattopas viulu. Juu. Mä rakentelen tän itse aivan tein ja sitten mä opettelen katso soittamaan. Mulla on tässä tämmönen kirjanen. Siinä on kato laitettu näin. Oikein tällä lailla merkitty. Mä soitan.
Esimerkiksi tuo tossa on. Sitten mä annan konsertteja. Älä helvetissä. Missä sä saisit nyt? Televisiossa. Katos. Katos, mulla on lehtileike täällä. Katos. Uudet kyvyt esiin. 27. päivä. Mä olen ilmoittautunut jo. No voi helvetti. Eihän mä ois tiennytkään, että sä oot kuule taiteilija. Kyllä kuule perkele Lettunen hämmästyy, kun mä kerron sille. Älä sohvaa polta, kuule. Ei, mut kyllä Lettunen hämmästyy. Ai sä luulet? Kyllä. Se ei vissiin saanut paikkaa sairaalasta. Joo, vaikka ei se jaloista näin päälle päin paljon mitään näy. No ei paljon mitään, mutta kyllä nyt ihan selvästi leikattavassa kunnossa on. Ajatellaan, että sen täytyy istua ja levätä jo, ei jaksa muuten raukka. Oi voi, naisraukka. Niin mielestä sillä on ihan sileet ja kauniit sääret. Niinkö? Joo. Tiedätkö? Arvas mitä tuo Tyyne sanoo. No. Että tuon Turhapuron koivista mitä vikaa on. Ai niin. No kyllä mä ymmärrän sen. No? No se yrittää puolustella omia koipiaan. Sillä on vähän samaa vikaa. Mä tiedän sen. Älä. Vai niin. Joo. Ei mut kuule Uuno, hei. Sähän se autotkin mua. Mulla on yksi probleema. Joo, mä otan hyvin mielellään sua, jos mä vaan voin olla sulla. Sä oot niin härskiä kiva kaveri, että... Tää on nimittäin kuule ihan sun alas. Jaha. Kato, Mä käyn siinä Verstan-nurkalla siinä levykaupassa kuuntelemassa ruokatulla aina ton Puolinlankat laulaa. Ja nyt se akka tuli sanoa, että mikäli levyä ei osteta, niin joka päivä hän ei kuunnella. Se repi multa nääs, kato, luurit korvilta veiksi ja töni pihalle. Tekipäs pahasti. Joo. Tekipäs pahasti. Sitä akkaa pitäisi päästä pikkusen rokottamaan. Ehdottomasti. Päivää. Ja mitä hän saisi olla? Onks tällä? Jos vaati pahjalla jälleen Ludwigman Beethoven. Mitä? Onks tällä? Jos vaati pahjalla jälleen Ludwigman Beethoven. Hetkinen. Tulkaa katsomaan. Ja hyvää päivää. Hyvää päivää. Mitähän asia koskee? Niin minä tiedustelin tältä pikku neitoselta äsken, että olisiko teillä mahdollisesti tätä Johann Sebastian Bachin musiikkia, jolle ei ole niin Ludwig van Beethoveninkin kävisi minulle oikein hyvin, mutta tähän kysymykseen tämä neitokainen ei suostunut vastaamaan, mitä ehkäpä syy on siinä, että hän ei mahdollisesti ole kuullut tämmöisistä säveltin mestareista aikaisemmin mitään. Voihan semmoistakin tämä paikkansa? Kysyykö herra näin? No kyllä, mutta jotenkin niin... Minusta tuntuu pikkuneiti, että tommonen joku kimpilevyala olisi teille ehkä kaikkein sopivin, ainakin sopivampi kuin tämmönen äänilevypuoli. Tämä herra siis tiedusteli Bachia ja Beethovenia. No kyllä, mutta jotenkin niin omituisella äänellä. Jaha. Jos asia onkin sitten sillä lailla, että niinku ostajan ääni vaikuttaa jotenkin levymyyntilastoihin, niin silloin minä olen tietenkin väärissä. Absoluut. Aivan. Minulla on aina ollut henkilökohtaisesti sellainen käsitys, että levyjä myydään niinku laulajan äänimateriaalin mukaan. Kyllähän asia niin on. Minä olen nimittäin kovasti sitä mieltä, että juuri kyseiset sävelten mestarit Bach ja Beethoven molemmat niin laulavat erittäin kauniisti. Ei kylläkään niin korkealta kuin Katri Helena esimerkiksi, mutta paljon pitemmin ja hartaammin. Minä nimittäin en henkilökohtaisesti ole ollenkaan päässyt tähän nykynuorisorytmiin, jos mä oikein rehellisesti sanoisin. En minäkään, en ollenkaan, niin onkin. Joo. Vielä yksikin tällainen tapaus, että teidät siirretään lastenosastolle. No niin, ehkäpä me katsomme nyt niitä levyjä. Ja antaa nyt olla vaan. Ehkäpä joku toinen kauppa myy sitä, mitä pyydetään. Anteeksi nyt kovasti vaan, että minä olen häirinnyt. Anteeksi vaan. Kyllä. Näkemiin.
Kyllä mä juoksin, mutta ehtiinpäs viiteeksi kotiin. Ai että mitä? Sä tiedät, että mä en suvaitse myöhästymistä. Kato, jos mäkin osaan ulkomaan kieltä, niin ei ole ollenkaan sama, koska feikfökliktii juota. Pölyäkryyt. Mä oon tässä Uuno vähän miettinyt sua. Mitä toi? No sua ei voi miettiä muuta kuin haulikko sylissä. Mulla on kuule Uuno semmonen tunne, että meidän avioliittomme on epäonnistunut. Tunneko? Niin just, ja se tunne on voimakas. Hyvä. Kuule, sen mä uskon, niin varmaan on voimakas, nimittäin sun vahvat tunteesi kiehtomo jo silloin seurusteluaikana. Mä oon vastannut sun tunteisiin, kuule. Mä oon joutunut... Mä en ole halunnut esimerkiksi jättää sua yksin hetkekään. Sen takia mä oonkin koittanut etsiä just tämmöistä niinku puolipäivätyötä ja tämmöistä. Ja kato, mä oon joutunut uhrautumaan sun eteensä aika paljon. Mä oon esimerkiksi joutunut luopumaan määrätyistä tämmöistä elämän perusarvoista, kuten esimerkiksi ruokaa. Mutta heti aterian jälkeen, vaimo rakas, heti aterian jälkeen, niin sinä taas juolahdat mieleeni. Eiks tää on rakkautta? Ääne sekreleet vaan. Niin kuin mä sanoin, niin mulla on semmonen tunne. Tunne? Just hyvä. Älä keskeytä, kulta. Älä keskeytä. Katos, sä oot tunneihminen hyvin voimakkaasti. Sitähän sanoi justiin tämä Härski Hartikainenkin, kun se näki sut ensimmäisen kerran, sanoi, että kuule, ei se pärstä ole pääasia. Että pääasia on se, että hengityspuoli edes jotenkin pelaa. Ja jaloista 5 sivuhan ne heitetään. Sanoiks Hartikainen niin? Sano. Kato, Hartikainen puhuu aina syvällisiä. Kato, se tarkoitti sitä, rakas, että kun me nyt vanhenemme käsi kädessä ja sun tukkas alkaa lähteä ja poves rupsahtaa vielä alemmaksi, mitä se nyt on. Ja kun leikkaus ei enää auta ja sukki ommellaan semmosia pusseja suonikohjuja varten. Anteeksi nyt, rakas, että mä vähän dramatisoin, mutta mä haluan, että sä ymmärrät Härski Hartikasta ja mua. Kato, kun me olemme siinä tilanteessa elämämme karikossa, että tämä ehtoo puoli alkaa olla niin kuin elossa käsissä, niin silloin sä huomaat, miten tärkeää ihanaa on, että rakas miehes Uuno seisoo vierelläsi. Kato, siinä Uuno seisoo vetreenä, olosuhteiden pakosta aika laihana, sydän ei päässyt rasvottumaan voin syönnistä. Katos, mä ajattelen vaan sun parasta, rakas. Mä vannon. Katos, sä ymmärrät, että jos me nyt tulemme toimeen, ymmärrätkö, sinun kuukausipalkallasi, niin nämä nuoruutemme vuodet, niin sitä helpompi meidän on sitten tulla vanhana toimeen tuolla kansaneläkkeellä. Se on aivan yksinkertaista. Siinä me sitten vanhenemme yhdessä rintarinnan ja meitä odottaa ihana tulevaisuus. Pusi pusi. Tässä sitä taas istutaan käsikaulalla. Niin. Äsken mä olin päättänyt lopullisesti erota. Niin. Nyt mulle kyllä Uuno täydellisesti selvisi se, miksi me ylipäätään ollaan naimisissa. Joo, ehkä jatkamme aterian jälkeen. Minäkään hakemassa vähän lenkkimään. Ja me jatketaan nyt! Sä oot kyllä Uuno selittelytaidon epävirallinen maailmanmestari. Miten niin epävirallinen? Ja nyt puhun minä, ja sinä kuuntelet kerrankin. Sä oot kyllä semmonen selittäjä, ettei oo mittaa, ei määrää. Sä suoraan sanoen selitit mut kanssas naimisiin. Kun sä seurusteluaikana pyysit mut ulos syömään, ja kun me sitten seistiin iltaisin pakkasessa nakkikioskilla ryynimakkara suussa vetelää sinappia rinnoilla, niin kun sä vähän aikaa selitit, niin sä sait mut uskomaan, että me ollaan vähintään vaakunassa. Ja mun äitini oli tätä avioliittoa vastaan alun alkaen. Mutta kun sä tarjosit sille Shellin baarissa juustosämpylän ja lasin piimää ja vähän aikaa selitit, niin mun äitini suorastaan vaati mua menemään naimisiin sun kanssa. Ja ne häät oli kaiken huippu. Mutta nyt loppu selittelyt! Oli vanhuus miten karmea tahansa, minä kestän sen, mutta nyt painut töitä hakemaan, taikka tää avioliitto loppu tähän ja tää on viimeinen sana! No siinä sitä taas ollaan! Sä sanot asiat noin ylivalkaisesti! Ja eikö se vielä jotenkin No epäselvä? kyllä! Sä sanot vaan, että töitä hakemaan, lähestytkö töitä hakemaan. Mutta et sanallakaan mainitse mitä töitä. Herranjestas. Kuule, mä vaadin tarkat jäsentelyt, vaimo. Kyllä sä ymmärrät, että sun yhteiskunnallinen asemas nainen, se kerta kaikkiaan vaatii, että mä en suostu mihin tahansa sekatöihin. Sitähän se on vähemmästäkin. No niin mäkin ensin luulin, mutta nyt mulle kelpaa jo mikä työ tahansa. Joo, siinä sitä ollaan. Kyllä sä oot heikko luonne. Sä lannistut heti ensimmäisten vastoinkäymisten kohdatessa elämän karikkoja. Mutta minä en! Katos, minussa on miestä odottaa omaa elämän tehtävääni. Sinä sanoi jo äitini silloin, kun minä olin 2 vuotta käynyt oppikoulua ja niin äiti sanoi silloin, että poikani, tämän koulutuksen jälkeen ei tarvitse tehdä enää mitään hanttihommia. Odotas hetki vain. On tarvikkeita. Kas tässä? No mitä nyt? Hyvä kysymys, erittäin hyvä kysymys, oikein hyvä kysymys. Katsos, minä olen erittäin iloinen siitä, että sinä pyydät niinku tarkat ohjeet ennen kuin alat asian vaatimiin toimenpiteisiin. No niin, ja sitten yksi juttu, älä viitti sotata papereita, tee siistiä työtä sen takia, että nämä menevät minun arkistoon ja minä en halua, että siellä olisi sottaista meininkiä ollenkaan. No niin,
Ensinnäkin, kohta A. Merkkasi A. Sä tälle paperille laitat kaikki ne A:lla alkavat hommat, jotka sä hyväksyt minulle, ne sä kirjoitat tänään. Ja huomenna sitten tälle seuraavalla paperille kaikki B:llä alkavat hommat. Ylihuomenna C:llä ja niin edelleen ja niin edelleen. Kunnes meillä on 28 päivän kuluttua täydellinen lista kaikista niistä ammateista, jotka sä mulle hyväksyt. Mä lähden hakemaan niitä. Eikö se ole yksinkertaista? Aivan oikein, turhapuro, aivan oikein. Ja taas sä vetäset lonkkaa kuukauden ton selityksen jälkeen, mutta enää mä en mene rekkuun. Nyt ylös ja töitä hakemaan! Vaimo! Vaimo! Tiedätkö sä, minusta alkaa tuntua, että sä et oikein osaa antaa arvoa mun lahjoilleni. Luuleeko sä, kuule, että tämmönen mestaritason selitys, luuleeko sä, että se on helppoa? Kuule, ei ole! Mä voin vannoa sulle, että ei ja 1000 kertaa ei! Mä joudun kuule kaikki henkiset voimavarani jännittämään tämmöiseen pitkään selitykseen niin, että mä olen kerta kaikkiaan tyhjä kuin tyhjiin kuivunut akku semmoisen selityksen jälkeen. Mä yksinkertaisesti voi mennä hakemaan töitä heti. Tuolle 15-20 minuuttia kahvitauko esimerkiksi vois piristää. Ja selitystä tulee koko ajan vaan. Ja nyt ulos ja töitä hakemaan. Saanen kai sitä ennen vaihtaa jotain istuvampaa päälleni. No vaihda, mutta muista, että mä tähtään oveen koko ajan. Uno! 0,5 minuuttia on mennyt! Liikettä! Työhakuun! Apua! Ei saa ampua, armoa, minä antanut, minä teen niin kuin käsketään. Anteeksi, apua, armoa. Uno, rakas herää, Uno, oma vaimo on vierelläs. Uno, anna anteeksi. Sä näit pahaa unta. Hän on ihan hikinen ja järkyttynyt. Ois mä henkissä. Oot, rakas. Anna anteeksi. Mä en oo enää ikinä niin ilkeä sulle. Sä oot loppujen lopuksi niin herkkä. Olen, se oli hirveetä. Näit sä pahaa unta? Joo, sä seisot metrin päässä ja amput mun haulikolla vatsaa satoja kertoja. Ai kun vatsaa koskee, kuule. Ei siinä mitään näitä olemaan. Ei. Olisikohan vika sisäpuolella? Jos mä koitan. No ei täällä mitään tunnu olevan. Ja mitään voi tuntuukaan, kun ei siinä ole mitään pantukkaa. Auttaisikohan, jos sinne vähän panisi jotain? Lepäässä nyt kulta täällä näin. Mun syytähän tää järkytys on. Mä laitan sulle nyt pari herkullista pihviä vähän olutta. No, mä en tiedä, olisiko tarvinnut. Ehkä tää nyt olisi mennyt ohi muutonkin. Laita vaan aivan rauhassa. Ei ole mitään kiirettä. No niin, Uno, valmista on. No minä tästä jo aloittelinkin. Sylvi, että mä säikähdin. Kun minä tuli heti, kun se kutsui. Ja 6 voileipää jo. Joo, mä ajattelin, että mä vetäisin tästä muutaman voileivän päälle, että pääsee niin ikään kuin hikeen. Kato, että suu tottuu tähän puremisliikkeeseen. Että sitten kun on pihviä suussa, niin ei tarvitse ihmetellä, että mitä se siellä tekee. Että suu jo tietää, on oivaltanut tehtävänsä, katsoo. Jatsoo. Ja tässä on kaikki vai löytyykö jääkaapista jotain pikkusta suupantavaa vielä? Eikö tämä sitten muka riitä? En minä sillä ollenkaan sanonut, kyllä tämä riittää, mutta kato. Ruoan menekkihän on usein justiin kiinni mausta. Joo. Vaikka kyllä juttu sillä lailla toisaalta on, että kun aina laittaa koko sydämensä hehkun tornadoon, niin Uno ei yleen katso saa tulla varmaa. Vaikka lihaa ei sitten olisikaan aivan niin medium kuin mitä avioehdossa mainitaan. Rupee nyt syömään, Uno. Joo. Yksi pikku juttu vielä. No mitä nyt? Täytyy käydä soittamassa, mulla on yksi asia unohtu. Anteeksi, anteeksi, aivan hetki menee. Ja haloo, herra Kotkala Hammaslärvänen vai? Joo, se on alakerrasta herra Turhapuro täältä, johtaja Turhapuro. Joo, minulla olisi teille hieman asiaa, tärkeitä asiaa, mutta minä nyt ehdit sanoa sitä millään, koska meillä on syönti kesken, joo. Me syömme tämmöistä jotain, on pihviä, pientä pihviä, siinä ja perunaa, kaiken näköistä on. Ranskalaista perunaa, uutta perunaa ja sitten on tämmöisiä
niin tämmöistä pallukkaa, pientä perunapallukkaa, sitten on kaikennäköistä makkaraa ja maitoa, leipää ja voita luonnollisesti sen päälle. On meetwurstia, vähän roquefort-juustoa siinä on ja tämmöistä pikkusta vanukasta ja kaikkea hanemaksa juttua. Niin, että minä en nyt millään pysty sanomaan tietysti asioini, mutta ehkäpä minä soitan teille sitten huomenna iltapäivällä jos nyt on sillä lailla, että me Eon kanssa sattumalta olisimme illalla vielä sen verran nälissämme, niin kuin sanotaan, että me söisimme jotain pikku iltapalaa, niin minä koitan varoa, etten kovasti rämystele jääkaapin ovea. Niin, että te vaan heräät tuosta painajaisistänne, niin. No niin, näkemiin, kiitos. Siinä sai naapuri jätkä. Vieläköhän tulee hississä näyttämään vaivasta puoli tyhjä muovista torikassia. Siinäkin leukkimisen aiheita. Tule nyt hyvä mies syömään. On se sitten kumma, että silloin kun on ruokaa, niin sulla on kaiken maailman muuta mistä. Katos, juttu on sillä lailla toisaalta, että kuka tahansa voi antaa nälälle ylivalla. Mutta tommonen pieni viikon parin paussi lämpimän ruokan suhteen, niin se kummasti kouluttaa ihmistä. Mistä mä laitan sulle lämmintä ruokaa, kun sä syöt kaikki suoraan pakasten lokerosta? On sulla vaan ihme hampa. On. Ja kauhean ruoansulatus, kun esimerkiksi kalaruodot, ne ei pistele yhtään. No mennäänpäs tästä sisäelin puolesta tähän valtavaan joulupöytään ja se Antimi. Jaa. Hetkinen. Silmäni eivät nyt löydä jostain satunnaisesta syystä tapaskosmaustetta. Löytyisikö sitä mahdollisesti jossain? Olisin nimittäin hyvin mielelläni ripauttanut sitä tämän homejuuston päälle muutaman pisaran. Hyvänen aika, eihän tässä ole homejuustoakaan. No, taas toisaalta homejuusto olisi vaatinut tämmöisen jonkun aperitiivin, että sen puuttuessa niin ei Uno, se niin syö nyt! Kulta, kyllä sitä ennen saanen kiittää tällä vaatimattomalla suudelmalla tästä ihanasta seisovasta pöydästä. Kiitos rakas, kiitos. Sinä tässä pöydässä oot ainoa, joka seisoo. Istu nyt ja syö. No, totta kai. Sen takiahan me olemme tähän yhteisen tilaisuutemme kokoontuneet. Kyllä se on niin, että sulle täytyy keinoilla millä hyvänsä saada useammin lämmintä ruokaa. Muuten nämä rituaalit kestää liian No kauan. niin, asiasta toiseen. Eiköhän keskitytä tähän joulupöytään sitten. Saako olla retiisiä? Minä otan pihvin. Syöt sä sen vihreän varrenkin? Joo. Mutta minulle ei toi väripuoli ole ollenkaan tärkeä. On niinku maku enempi, joka kiinnostaa. Joo. Sitten savukke voisi tehdä hyvää. Etkä sä nyt kesken syönnin polta? No en toki kesken syönnin. Tulkoon se nyt sanottua tässä yhteydessä, että pikkunen dieetti sinullekaan tekisi pahitteeksi ollenkaan. Mitä? Katohan vaimo. Kato mitä mä löysin, kato. Ja toi jo. Mitä se on? Koita sitä. Koita. No, liharetaleita, sulla on ihan samanlaisia. Ota hame pois. Mä avaan rintaliiton. No mitä sä teet? No mä riisun sut. Katsotaan. Nyt kerran mekin vähän toisiamme sillä silmällä. Jumalauta, minua et näpelöi. Et ainakaan kesken syönnin. Jaha. Sulla on syönti kesken niinkö? Niin. Mulla ei oo. Mä oon dietillä. No, mutta et sunkaan sen kesken syönnin dietille rupea. Ei. Mä rupeen ennen syöntiä. Kuka helmistä nyt syönnin jälkeen dietille rupeis? Joo, mä saan semmoista, tulkais veisan päälle niinku. Uno! Soutan lotat vietin, mikä Uno, älä pot! Mä en mikään ole. Uno, herää! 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 Kukas te on? Näit sä taas jotain unta? Mä näin kauheeta painasta, hirveetä. Mä näin semmoista, että mä olin ruvennut tiedillä. No niinhän sä rupesitkin. Vaikka oli ruokapöydässä. Niin just. Ahaa, sä valehtelet tämän. Mä tajun, sä valehtelet. Sä yrität käyttää mun unielämää hyväksi. Ahaa, sä oot niinku mukaan tehnyt ruokaa, et sit ei enää tarttis laittaa. Jaha, mä rupesin dietille. Niin rupesit. Ha. Tää oli minun nauraa, kuule sulla alkaa mennä vähän liian pitkälle tää valheet näissä ruokahommelissa. Tekis taas kuule mieli vetää turpaa niin, että tuntuu. Mutta sitä ennen mä sanon sulle, että mä laitoin pihvit ja muut pöperöt, mutta sulle ei kelvannu. Rupesit dietille. Elämäni suurin munaus on tapahtunut hirveen verimin tukan päältä. Kerrot kaikki. No mikä nyt on? Kato. Voi. No kun sä tulit sanomaan mulle, että lepää sä nyt Uno aivan rauhassa, että mä laitan näitä pihvejä ja tämmöisiä muhennuksia niin. tekee, mitä sä sanoit. Niin mä ajattelin, että jassoo.
Uno on taas torkastanut ja Uno näkee semmoista unta. Sitten mä ajattelin, että okei, katsotaan uni pois ennen kuin herätään. Kato, sit kun mä tulin katsomaan, mä näin, että ruokapöytä oli kuin joulupöytä, niin mä ajattelin, että jasso, se on Nukkumatti taas pelleilemässä meikäläisen kanssa. Kato, että se haluaisi nähdä tää Nukkumatti, että miten Uno syö ruokaa vattansa täyteen niin kuin sakaali, ja sitten kun herää, niin se on taas nälissään. Siihen retkuun on menty monta kertaa, mä myönnän, ollaan menty tuhattomia kertoja. Mut sit mä ajattelin, että okei, minäpäs pikkusen näpsäytän tällä kertaa jätkää että ei se Unokaan sentään aina unissaan syö. Mut miksi sen täytyy tapahtua just nyt vika-aikaa? Ja miksi sä et sanonut mulle, että mä oon hereillä? Eikö sun avioliitto merkitse sulle mitään? Kun sun uni ja valvetilassa on niin pieni ero, että sitä ei paljalla silmällä huomaa. Pitäisi ottaa virtsanäyte ja mitata ruumiin lämpö. On kuule vähän liian suuret hommat ennen jokaista ruokailua. Joo, sä annat vaan toisen istua ruokapöydässä hereillä, etkä sano mitään. No mähän sanoin monta kertaa. Niin, ehkä sä sanoit. Joo. Mutta nipistitkö käsiin varresta, pistitkö haarukalla, mitä? Potkaisitko vatsaa niin kuin on sovittu? Et oo potkaisu, kato kun ei näy mustelmaa, mitä? Älä taas puhu mahdottomia potkimisesta. Sitä paitsi mehän ollaan sovittu, että mä pistän sua haarukalla selkään vaan silloin, kun sä et muuten herää. Niin. Ja nyt sä olit valveilla. No mut kun mä en tajunnut sitä, eikö sä nyt tajuu eroa? No tajuun. Mun pitäisi sun mielestä siis kulkea täällä kotona haarukka kourassa ja suorittaa koeporauksia silloin tällöin selkänahkaa. No sovitaan niin, ainakin ruokailuaikoina. Ja kato, se lämmin ruoka meikäläisen lentää semmonen lahja, että sitä ei voi ihan noin Nyt heittää. naama umpeen. Syödäänhän me sentään kerran päivässä lämmin ruoka. Niin, kerran päivässä. Sitten on 23 tunnin tauko. Onko Ja se se tauko pitenee nyt. Kerran rupesit dietille, niin dietillä kanssa olet. Sulla vaan kumma aika ruveta dietille. Just kun huomenna lähdetään maalle ja mä olen nostanut ruokaa kaikki paikat täyteen. Ja se on. Ja dietillä oleva ei niitä syö. Eipä tietenkään. Kun dietillä oleva sen voisi syödä. Mitä sä tolla tarkoitat? Kuin niin? Kun sä sanot sen tollain noin lempeästi. Ei se nyt harmittaa sua. Joo, no. Luuleeko, ettei se mua harmittaa? Totta kai se harmittaa, mutta pääasia, että riita on sovittu. Se on pääasia, rakas. Onko se susta pääasia? On. No mä annan anteeksi sulle nyt kaikki. Oho. Joo. No sama se nyt kuka anteeksi antaa pääasia, että annettua. Ja eikä siinä kaikki sunkaan vielä ollenkaan. Tiedätkö mitä? No. On säästänyt iloisimman yllätyksen viimeiseksi. On. Tiedätkö, kato, jotta sä uskoisit, että mun anteeksiantoni on täysin vilpitöntä, niin mä haluan näyttää sen sulle, että se on kanssa. Mä lopetan diettini tähän paikkaan. Ja sen kunniaksi, saako pyytää teidät pienelle iltamurkinalle tuonne Länsi-Siipeen? Asuntoimme Länsi-Siipeen, jossa keittiömme muistaakseni sijaitsee. Minä tarjoan teille siellä... Ei niin keskeisesti, rakas. Ei niin... Kuule, otetaan ruokailu jälkeen, silloin jaksaa. Kuule nyt, Uuno! Seis. Anna mä koitan arvata, mitä sä yrität sanoa. Yritä, rakas. Luultavasti nimittäin eittämättä tulee mieleen ensimmäiseksi, että meikäläinen taitaa olla dietillä yhä edelleen. Osuuko yhtään sinne päinkään? Täsmälleen. Se meni ekana oikein. Meni. Sulle selviää kumma hyvin asia, kun sua puristaa vähän kurkusta. Sä oot nyt tästä päivästä lähtien 2 viikkoa dietillä. Tämä on rankaisu. 2 viikkoa dietillä. On merkillistä. Sitten kun mä ryhdyin dietille, niin se oli paha. Sitten kun mä lopetan dietin, se on vielä pahempi. Se on sitä tyypillistä naisten logiikkaa se. Hyvää yötä vaan. Kauniita unia. Jaa. Jo lopettivat. Ei kuulu yhtäkäs mitään. Halo? Onko herra Turhapuro? Jaha, täällä on Kotkala Hammas Lärvänen yläkerrasta, niin. Minä halusin vain onnitella dietistä, alkavasta dietistä, niin. 2 ensimmäistä vuotta, ne on vaikeimmat dietissä. Mutta kyllä se sitten menee, kun pääsee tuhkaurnaan. Mikä nyt tuhkaa jää? Niin tietysti. Olishan mun pitänyt arvata. Mä en sitten kanssa ikinä opi.
sä haluat tän mieluummin meetpostilla, kun mä tein tän vähän niinku sardiinipohjalla. Jahas, pannaan pakettiin. No mä ajattelin, että laitan eväät tässä jo kuntoon nyt, kun on se maalle lähtö saman tien. Tässä olisi rakas pieni tämmönen kylmä pala ennen kuin siirrytään lämpimään ruokaan. Ole hyvä. Ei tainnut onnistua. Uuno! Hei, kuuntele! Niin mitä? Kuuntele. No mitä tämä nyt? Kuuntele, sanoin minä! No mähän kuuntelen, mutta mitä? En sä kuule mitään. En. Hyvänä aikaa. Hienoa. Nyt ei ole mitään hätää. Nyt on kaikki huolet ohitte. No mitä vetkuttelua tämä taas on? Kyllä mä sun temppus tunnet. Vai on huolet ohi? Joo, niin on, rakas. Selitä, idiootti! No kato. Sä käsket mun kuunnella, vaikka ei kuulu mitä huolia se sulta poistaa. Ei se multa mitään poista, kun sulluttaa. No mitä? No kato, jos sä kuulisit jotain ääniä silloin, kun on aivan hiljasta, niin sä olisit vakavasti sairas silloin, kato, ja mä joutuisin jäämään töistä pois hoitamaan sua. Mä joutuisin antaa rakkauteni Aaltojen Hulmanilla vaan ylitse. Sä puhut töistä taas. Niin, tai jostain tuommoisista satunnaisista virkatehtävistä. Eihän sitä koskaan tiedä, mihin elämämme aallot meitä heittelee. Mutta nyt kun sut on testattu, kato, sä et kuule mitään ylimääräisiä ääniä, niin mä voin riemurinnoin lähteä tästä hakemaan töitä. Taidenkin lähteä aivan heti nyt. Aivan oikein! Älä. Sunnuntai onkin periaatteessa sulle aivan oikea päivä lähteä työnhakuun. Voi ehkä löytyy jotain vapaapäivän tuurausta. Mutta sen mä kyllä sanon, että sä olet maailmanmestari vaihtaa puheenaihetta tiukan paikan tulle. Mutta nyt puhutaan noista eväistä. Ollaan hetkeksi. Kiitos. Mitähän mä olen puhunut koko ajan? Eväistä? Niin! Mutta kun sä keskeytät koko ajan, mä pääse sinne asti. Vai niin? Kohta sä varmaan väität, että se on mun syyni, että meillä enää ei ole eväitä. Hyvä, et tunnustit. Enkö? No sen, että se on sun syytä. Juu, itke vaan. Ehkäpä naisen hellät kyyneleet hellyttää minun kamalan kovan pohjimmaisen luonteeni. Ehkä siinä käy niin sitten. Kuule, ei oo kyyneleet kaukana, kun sun jälkiäs kattele. Mutta silloin kyllä itketään yhdessä. Ja nyt selität, mikä on mun syytäni! Kuuntele. Etkö nyt tosissas? Nonni. Siinä sitä taas ollaan. Voi joko lauta. Just kun mä oon selittämässä eväistä, niin sä keskeytät. Saaks mä puhua noista eväistä vai enkö mä saa puhua noista eväistä? No sä siis kuule yhdenkään vielä mitään. Kuuletko? En. Hyvä. Vaimo, huomaatko mikä ihana sunnuntai-aamun rauha leijailee huoneistossamme? Tämmöiseen lempeyteen ja rauhaan meidänkin pitäisi pyrkiä tässä avioliitossa. Ai, mutta siitä jo alettiin mieleeni, että mitäs jos me menisimme vähän tuonne makuukammarin puoleen. Ehkä sinä vaihdat jotain hiukan kevyempää päälle, saanko tänne kättä teille? Uuno, ja nyt Uuno, puhutaan noista eväistä! Jo, nythän se onkin helppo tehdä, kun alustossa on suoritettu. Kuinka sä saakelin nurkki voit mennä syömään meidän kesämökki evät? Etkö sä ollenkaan ajatellut mua, joka nyt joudun olemaan nälissäni mökillä? Kulta, ollaan heti. Sitähän mä sitten ajattelin. Sitä mä surinkin koko ajan. Suri? Joo. Kato, kun nyt on sillä lailla, että kun mä heräsin kauhean pissihätää yöllä ja sitten mä menin tuosta jääkaapin ohi. Niin. Tiedätkö, mä otin pienen nokarin juustoa. Mä voin olla ottamatta. Samalla kun mä söin sen, niin mä huomasin, että nyt se on tämäkin nokare pois vaimolta kuule. Ja sitten mä tulin siitä niin surulliseksi, että mä söin suruni toisenkin nokareen. Ja kato, mitä enemmän mä söin, sitä surullisemmaksi mä tulin. Sä tiedät, että ihmiset syö niinku surunsa. Mä joudun semmoiseen ylimaalliseen kierteeseen, semmoiseen kauheeseen tilaan, semmoiseen depressiiviseen tilaan, tiedätkö, että mä söin ja söin. Ja se syöminen kyllä auttoi niinku suruun. Mutta samalla, mitä enemmän mä söin, niin sitä surullisemmaksi mä taas tulin, kato, kun ruoka väheni. Ja lopuksi ei ollut enää mitään jäljellä. Ja mä olin kyllä kylläinen, mutta hyvin surullinen. Kuule nyt, Uuno! Joo, mä kuulen. Sitä varten mä olen tässä, kuule. Ihan sitä varten, että mä kuuntelisin sua. Mennään asiaan. Mistäs kenkä puristaa? Ja
tänään ei sitten lähdetä mökille, mutta huomenna mennään. Ja sinä Uuno koetat tottua ajatukseen, että oot 2 viikkoa dietillä. Ja minä menen nyt ostamaan kassit täyteen ruokaa ja syön mökillä kerrankin niin, että napa roikkuu. Ja sinä katselet päältä. Kuinka mä tänne tuli? Tiesin mä, että se on tyhjä. Jaa, niin sen täytyy olla. Tää on refleksi. Kun ovi mäiskähtää kiinni, niin nälkäkuolemaa estävät hormonit lähtevät erittäytymään. Hormoni antaa sysäyksen keskushormostoon, joka taas panee lihakset toimintaan ja jalat kävelyttävät minut kaapille. Tässä on sedälle kukkia. Kiitos kamalasti, kiitos. No, enpä oo ennen kukkasia saanut. Oiskohan joltain naispuoliselta? Onpa hyvä, ettei oo eukko kotona. Siinä olisi taas ollut selittämistä, varsinkin kun ei yhtään tiedä mitä selittäisi. Ja siellä on lappu. Onnea dietille. Kotkala Hammaslärvänen. Mitä? Onneksi olkoon, happy birthday to you, rouva Välivilja. Mitäs te nyt, herra Turhapuro? Rouva Välivilja, sillain kursale, kyllä minä varsin hyvin tiedän, että rouva Välivilja täyttää tänään 29 vuotta. No ei mitään höpsistä, päinvastoin. Ostin tuolta kaupasta muutama tämmöisen vaatimattoman yrtin syntymäpäivän kunniaksi. Voi kuulkaa, mutta teillehän ne kuuluu, kun te olette kuulemma kuuluisa viulunsoittaja. Ja on siinä vähän liioittelua ehkä. Mutta ehkä rouva Välivilja sitten tuo vastaavasti minun konserttiini kukkasia, että ollaanpas nyt hyvä vaan. Ollaanpas hyvä vaan. Voi se. Mutta rouva Välivilja, kaiken muun minä voisin unohtaa, mutta teidän syntymäpäivänne en ikinä. Se on jämpti juttu, näin. Kavalan liikuttava. Niin, minunkin mielestäni. Mä en vaan oikein tiedä, mitä minä sanoisin. No ei rouva Väliviljan tarvitse sanoa mitään. Päinvastoin minä olen hahmotellut mielessäni sellaisen ajatuksen, että laulasin teille tällaisen syntymäpäivän runon. Pallokentän laitaan käy Mutta minun on ihan pakko sanoa. Niin? Se on nimittäin sillä tavalla, että minä täytän vasta 4 kuukauden kuluttua. Silloin vastaa syntymäpäivä. Ei! Niin. Hyvänen aika, kuinka minä näin hajamielisesti olen suhtautunut tähän asiaan. Mä olin aivan varma siitä, että se on tänään. No mutta kun näin ollen, niin ehkä... Rouva Välivilja pitää kukaan ehdottomasti. En kuulla valkeana voisi ottaa niitä teiltä pois. Nimittäin ei tässä mitään ikävää asiaa ole sattunut ollenkaan. Nimittäin rouva Välivilja on kyllä semmoinen ihminen, että teille voisi tuoda kukkia vaikka joka päivä. Kyllä juttu niin. Joo, anteeksi nyt vaan kamalasti, että mä olen häirinnyt teitä ja kiitos kamalasti kaikesta kestityksestä ja sellaisesta. Hei, kuulkaa. Niin. Minusta tämä on niin tavattoman suloisesti tehty, että kyllä nyt juhlitaan, oli sitten syntymäpäivä tai käydään perehmällä. Ai, mutta kuulkaa, ette te viitsis hakea sitä viuluanne ja soittaisitte minulle jotain. Kuulkaa rouva Välivilja, hyvin mielelläni soittaisin teille, mutta kun nyt on semmoinen juttu, että viulu ei ole aivan valmis vielä. Mä olen nimittäin vasta tätä vartta vuolemassa, mutta sormet muistaa otteet kyllä. Viulusta. Viulusta, Välivilja! Mistäs muusta? No sä et tiedä, mitä hassua on tapahtunut. Minä luulen, että kyllähän ehkä tietää. Ehkä minun on parasta lähteä nyt. No mutta ihan Uuno voi tietää. No tiedätkö, kun herra Kotkala Hammaslärvänen luuli, että mulla on tänään syntymäpäivä ja tuli tuomaan mulle kukkia. Ja mulla sattui tässä olemaan ruoka valmiina, niin hän suostui jäämään syömään. Hei, mikä sulla on selässä? Sattuu olemaan reppu. Reppu? Niin, mutta mitä siinä on? Hiljempaa. Lintupönttö. Lintupönttö. Niin. No eihän me voida ilman ison reppuun minnekään maalle lähteä. Kyllähän sun sen verran pitää tajua. No miksei? No ei. Täytyy mennä evästä matkassa olla. Evästä? No ei. Missä? No
Repussa tietenkin. Eläkä sinä hillu. Tämä asia, että Kotkala Hammas Lärvänen luulee niin. Vilkaisesta tuosta vaivihkaa, niin huomaat, että siellä poika kyttää, että saako syötyä eilen kaikki toisten muonat vai jäikö niille matkalle mitään. Kato. Älä paljasta itse. Siellä se on. Voi luoja, on siinäkäs aikamiehillä homma. Jos tuota sitten pomppuaisin vähän ilmaa tuohon renkaaseen. Vititkö pitää vaimo tuota pyörää paikallaan? Pomppaa vähän ilmaa renkaaseen, että päästään huvilalle, kun sattuu meille semmonenkin ylellisyys olemaan. Se on hankala tuo reppu pompatessa. Taitaa olla lampaan reisi, kun painaa nyt niin pahasti tonne lapaluun. Taikka se voi olla kyllä meetvuostikin. Se on niin kova koko pentu. Niin. Viititkö auttaa vähän? Minä pidän pyörää, niin ota varovasti, ettei vaan voikilo leviä sinne reppuun. Ja älä niistä sivusta tolla lailla olla hyvä ihminen. Rauhallisesti, että saadaan täytekakku ehjänä perille. Se olisi niin kiva katsoa aamukahvilla. Juu. Ostetaan nää sitten automasti ensi suvena, eikö niin? Vaikka meinattiin kyllä jo tänä suvena ostaa. Kato, kun ei me saada sitä mökille sitä tietäkään ihan vielä valmiiksi. Se valmistuu niin kuin ensi kevätpuolella vasta. Ja on se kyllä ihanaa, että on huvila niin lähellä Helsinkiä, vaikka ne on kyllä kamalan kalliita ne tontit täällä päin. Vaikka eihän se tontin hinta siinä mitään meinaisi olla. Lähinnä se luonnon ihanuus siellä, mihin me ollaan hurmaannuttu vai mitä. Niin. Lähetään nautiskelemaan omaisuudesta. Autatko reppua vähän? Selkääni, mutta varovasti. Yhä täytyy varovasta voikilo, ettei se leviä. Meikäläiset ei paljon tätä margariinia syö. Kyllä kuulemma jotkut kuuluu syövän sitä, mutta en mä voi käsittää sitä oikein. Joo, lähdetään tästä ajelemaan, niin päästään nauttimaan omaisuudesta. Hei, vent hetki. Mietitkö vähän siirtää reppua? Se taitaa olla hillopulkki nyt justiin pasti selkärankaa vasten. Noin, nyt onkin paljon parempi. Se on toi nakkimakkarapaketti heti niin paljon pehmeämpi. Rallalalalalala, on niin ikihanaa, kun on oma tontti minne matkustaa. Ja siellä oma loista hullilani ventää mua. Ja vaimo ihanainen kaiken näköisiä herkkujaan paistattaa lienen ääressä. Välillä onnitaan ja välillä jälleen syödään saputtaa. Saa kerrankin Kotkala Hammas Lärvänen niin, että kerta kaikkiaan tuntui. Matkaa. Kyllä se on kummaa, kuinka tämmönen loma huvilalla niin se voi piristää ihmistä. Mä tulin itteni niin pirteeksi, että voisin nukahtaa. On siinäkin ajatuksen juoksu. On se niin. Kuule, se on varmasti tämä ilmastointivaihdos, joka vaikuttaa sillä lailla. Niin mikä se on? No se on kato se, että kun sitä on vaikka päivänkin täällä maaseudun rauhassa ja sitten palaa taas kaupunkiin takas, niin sitä on puolisen vuotta ihan puoli kuollut. Se on juuri tämä ilmastointivaihdos se. Se ei näköjään sovi minulle ollenkaan. No se on kumma, että se sulla pelaa kahteen suuntaan. Väsyttäähän sua täällä. Eikä päinvastoin. Täällä mä tunnen itteni niin virkeeksi. No mikä ihme semmonen virkeä olo on, että vois vaikka nukahtaa? Kuule, sitä ei nainen tahdo tajuta. Se on nimittäin luultavasti kiinni näistä naisen ja miehen näistä, että sanois nyt näistä fysikaalisista eroista. Katos, nainen nukkuu silloin kun se voi, ja mies nukkuu silloin kun sitä nukuttaa. Se on jämpti näin. No mikä tossa on fysikaalinen ero? No, nainen osaa rationalisoida hommia. Niin. Kato, kun nainen häärää päivästä päivää kotona semmoisissa jokapäiväisissä askareissa, niin mies yhdellä hommalla selviää kaikista näistä kotoaskareista. No ja mikä se homma on? Naimisiin meno. Katos, kun kerran helpolla saatavissa semmoista ihmislaatua, joka häärää, niin mies rationalisoi yhdellä ainoalla liikkeellä koko hommat. Se selviää näistä kotoaskareista. Se menee naimisiin. Että sä julkeet sano. Totta kai mä julkeen sanon. Se on luonnonlaki, en sukaan mennä luonnonlaki olla häpeämään. Ja sitä paitsi, sit on yksi hyvä kikka, tiedätkö mikä? No mikä? Pieni kukkapuska, silloin tällöin pitää ihmeesti tämän työkoneen liikkeessä. Turha puro, Josulauta, nouse ylös, nyt puhutaan! Päivää. En kai vaan tullut sopimattoman aikaan. Päinvastoin. Ei ollenkaan. Päivä. Turha puro. Hetkinen. Tuolla päin. Onpa hauska nähdä.
Tervetuloa. Läksin tässä vaan ihan katsomaan, kun täällä teidänkin huvilalla näkyy liikettä. Istumaan. Onnen seitsemäs taivas on meidän. Jaha, sitä lähdettiin vähän kylässä käymään vai? No juu. Pistäydyin vähän katsomaan naapureita, kun teitä täällä niin harvoin näkyy. Niin on nämä pääkaupungin kiireet. Ja Uuno polkupyöräeturen kanssa ei tahdo ilma kestää. Asiasta toiseen, miten olisi lähtisikö neitoa vähän kanssani mahdollisesti kävelemään? Tuolla on kallio, jossa olisi mukava istahtaa. Katolla taas aukeaa ihanat näköalat. Sitten täällä on uimaranta, jossa voisi varmasti vilvotella, tai ehkä me menemme mahdollisesti tänne kellarin puolelle hieman jäädyttelemään, tai Nyt ehkäpä sen sijaan... riittää. Me istutaan tässä. Ja, mutta miten on, saako pyytää, että neito tulisi katsomaan kanssani uima-allastamme? Onko teillä uima-allas? Kyllä. Vai uima-allas? Aivan oikein. Saako pyytää? Totta kai. Katsotaan toki. Katsotaan. Hetkinen. Tässä. Voi kun söötti. Ah. Ja sitä paitsi tuohon ei edes huku. Ei, varsinkin jos musta ollaan vetämättä vettä keuhkoissa. Nimittäin justiin tää, että vetää vettä keuhkoissa, se on useimmiten syynä hukkumisonnettomuuksiin. Jaha, miten on? Lähdemmekö? Uimaa mahdollisesti. Voi kun minulla ei ole uimapukua mukana. Näin se mitä, ei meitä täällä kukaan näe. Varsinkin kun pyritään, että eukko pysyy tuolla kulman takana. Elisabeth! Älkää nyt höpsi. Elisabeth! Mitä? Ja siinä sä olitkin. Kun nyt on käynyt sillä lailla, että täällä neitokaisella on jäänyt uimapuku kotiin ja hän ei tykkää siitä, että joku katselee, kun hän ui. Että viittitkö pysytellä tuolla kulman takana tiiviisti? Se oli ihan hassusti sanottu. Niin oli joo. Noilla vitseillä se Uuno mutkin aikanaan hurmas. Nyt mä kyllä tiedän, että ne ei ole vitsejä. Ne on totta. Jaha. Jos tämä yhteinen koviokellunta ei nyt onnistu, niin... Miten on? Saanko vetästä teille parit uimahypyt? Juu, totta kai se olisi kivaa. Ihan totta. Te tykkäätte urheilusta vissiin. Kovasti. Aika kivaa. Minusta alkaa tuntua, että meillä on enemmänkin yhteistä niinku pitempäänkin seurustelua silmällä pitää. Anteeksi. No. Ehkä minä vetäisin teille parit Huomalahden hurjien erikoisnumeroista. Okay. Ensimmäisen hypyn nimi on Jäykkä Jöpökkä suori vartalo. Toisen nimi Sessi Poo, takuapäin velaksi keriin. Jäi hieman vajaaksi. Kalan nimi on Veden riemot. Pidättekö mahdollisesti kerroshypyistä? Juu, pidän toki. Hetkinen. Aivan itse rakensin tämän telin. Aha. Jäi vajaaksi. Näkemiin. Ja hauska, kun kävitte. Näkemiin ja tulkaa nyt joskus käymään tuolla meidänkin puolella. Kyllä varmasti. Tässä sattuukin olemaan sen verran joutoaikaa, että... No, oksanmuotos. Mitä sä teet? Älä sinä aina kysele. Käytä välillä vähän aivojaskin. Jos sä näin. En. Minä poraan pikkulinnulle reikää. Tuli liimattua tuo pönttö väärinpäin. Se on reikä tänne sisäpuolelle. Mä poraan nyt linnulle reikää, että pääsevät kotoon. Äläkä sinä tuita meidän askareita. On mennä siihen. Pääs mulle perkeleellinen parvili.
Se on 50 penninen. Uuno! Mitä kultaa? Uuno, nyt rationalisoin minä. Sä menet tuonne haravoimaan ja mä istun ja katselen. Ei mene. Jos minä haravoin, niin minä haravoin tässä. Tässä? Niin. No haravoi, pääasia, että sekin ihme nähdään. Kiitos. Mitä ihmeen kehää sä siinä kierrät? Eikö jalka nouse maasta vai? No siinä se justi on. Tuntuu niinku vasen jalka ei nousisi millään. Olisiko se viottunut noissa kerroshypyissä? Ai ei nouse. Älä kulta, älä! Hirveä tuska, hei, älä vitti, älä, ei niin kovaa. Tuntuu niinku siinä olisi suoneen vetoa. Niinku suoneen vetää sitä maata kohti koko ajan. Vai ei nouse, kuule kun mä haen rautakangen ja läpiön ja vaikka kaivan sen maasta ylös. Ei tarvitse enää, hei. Irtos jo. Mikäköhän siinä oli? Hirveä tuska kerta kaikkiaan. Mä ajattelin, että mikä minun on mennyt. Oho, tohon jäi vielä yksi. Hiljaa. Voi hemmeti, tämäkin vielä. Olisi sittenkin pitänyt mennä sinne Esson baariin pelaamaan. Olisin saanut lyödä 2 kertaa. Vielä olisi jäänyt 10 penniä. Voi hittoa. Jaha, nyt tässä on sitten viulu valmis. On vaan liimaukset samoissa kuivuu. Ja pitää ostaa kielit ja roka. Että se nuoret köyt esiohjelmaan sitten huomenissa. Mä uskon, en päässyt viulun kanssa ollenkaan harjoittelemaan, mutta otteet pitäisi olla kyllä hallussa. Eikä se siitä irtoa, kyllä se varmasti irtoa brosyyrin mukaan pitäisi ainakin irrota. Hyvät katselijat, ohjelmamme Nuoret kyvyt esiin jatkuu. Ensimmäisenä on esiintymisvuorossa Kalevi Ketanen ja hänen taiteilijanimensä on Jonglöörien kuningas. Kiitos. Ei se nyt taida tänään oikein onnistua. Tämä oli ei se taida oikein onnistua nyt. Mutta anteeksi nyt, kun kotona meni ihan varmasti, mutta mä otan tämän kyllä, että se ei varmaan kyllä. Ja tämän jälkeen meillä on vuorossa viulunsoitolla pinnalle pyrkivä nuori uusi kyky. Hän on Uuno Turhapuro. Olkaa hyvä.
Mä ajattelin soittaa semmosen yhden kappaleen kuin se... En muista sen nimeä. Se menee jotenkin näin, että... Siitä vaan. No niin, vaimo. Näitkö televisiosta? Näitkö? Näin. Ja jos joku asia on mulle ollut yllätys, niin se oli kyllä tämä. No, anna anteeksi kaikki ilkeät puheet. Annatko? Totta kai, mutta kuule nyt on vähän kiire, mun täytyy tavata toi Härski Hartikainen. Niin. Vahtiviulua, hei rakas, hei. Terve viulun mestari ja onneksi olkoon. Mitäs tuuri? Kyllä täytyy sanoa, että miehellä on tuuria. Ensin oppii soittamaan viulua kuin Paganini ja sitten yläkerrassa asuu Suomen paras manaseri. Yläkerrassa, siellä asuu se inhottava Hammaskotkalan lärpäni. Ei, mä tarkoitan, että tehän siellä asuu. No minä juuri, Suomen paras manaseri. Minä olen nostanut miehiä huipulle ja nyt minä olen päättänyt nostaa teidän 30% tuotosta ja täyshoito. Sopiko? Täyshoito? Tämä puoli. Joo, asia on selvä. Mulla on vähän kiireinen. Siitä vaan, sanoo Lärväni. Terve jätkät. No, mitä sanotte? No. Mitäs te nyt? Sano sinä. Tämän onnistuneen musikaalisuuden johtosta tahtomme mä ja tää Lettonen kanssa yhtä paljon. Tämän onnistuneen musikaalisuuden johtosta ojentaa sinulle nämä vaatimattomat kukkaset tämän onnistuneen musikaalisuuden johtosta, jonka johtosta me nyt tahtomme ojentaa sinulle nämä kukkaset tämän esityksen johtosta, josta me olemme saaneet nauttia jonka johtosta me nyt ojennamme sinulle nämä kukkaset. Miten se meni? Kiitos jätkä, kiitos. No niin, eiköhän ruveta pelaamaan kasinoa, se on ruokatunti nyt. Ei kai sitä nyt suuri taiteilija täällä korjaamossa. Se on hyvin kaunista sitä ilmasta, että sä pitänyt tässä ympärillä, että ei meikäläinen päätsä ollut töissä vaan mutteri on, että mitä puhuisi oikein suurelle taiteilijalle. Ei oikein sanaa asettaa niin kuin suuressa maailmassa. Saiskos kysyä taiteilijilta, missä se on se seuraava konsertti? Ja niin Uuno huomasi ihmeellisen seikan. Kun ihminen alkaa menestyä, muut ihmiset muuttuvat. Tilalle astuu teeskentely.
Kai nyt sentään vähän kasinoa pelataan. Sehän olisi suuri kunnia meille, mikäli vaan taiteella on aikaa, että se voi vaikka mökin saada. Mennään. Ja niin alkoi Uunon luonnonmenetelmällä opittu hämmästyttävä ura. Konsertit seurasivat toinen toistaan. Hienosti meni. Onneksi olkoon. Kiitos. Limmanakiri, nyt lähti syömään. Ei nyt keretä. Ensin täytyy mennä konserttitoimistoon neuvotteluun ja sitten alkaa vastaanotto Aadlonista. No on tänne merkillistä. Ennen kuin oli aikaa vaikka millä mitalla, niin ei ollut varaa syödä. Ja nyt kun on varaa, niin ei ole aikaa syödä. On tää nyt merkillistä. Tämän uuden virtuoosin Uuno Turhapuron kunniaksi järjestettiin myös juhlakonsertteja. Hyvät kuuntelijat, täytyy sanoa, että tämä uusi viulukomeetta on kuin heimohaitto. Hän on suorastaan heimo ilman haittoja. Loistavaa, hienosti meni taas. No niin, Manaki. Nyt on paiskittu töitä 2 kuukautta ilman minkäännäköistä paussia. Koska kesäloma on? Mikä kesäloma? Ei nyt ole aikaa semmoisen. Puoli vuotta joka hetki on buukattu täyteen. No on tää merkillistä. Ennen kuin ei ollut varoja, niin olisi mitään varaa pitää kesäloma. Ja nyt kun on varoja, niin ei ole varaa pitää kesäloma. On tää nyt merkillistä. No niin, mites meni? No menihän se, mutta tämä on skandaali. Vaasan konsertti on peruutettu. Sinua pidetään alkoholistina. Alkoholistina? Minä otin yhden ainoan pullon kaljaa. No mutta kun se nyt ei kerta kaikkiaan enää käy. Onneksi ei ole muita konsertteja peruutettu. On tää nyt merkillistä, että enää yhtä pulloa kaljaa saattaa julkisella paikalla. On tää nyt merkillistä. Hänen on ehdottomasti levättävä. Ilmeistä liikarasitusta ja vaikea vatsahaava. Vatsahaava? Voi, miten ne konserttien nyt käy? Ja käykö miten tahansa, tämä on määräys. Hyvä tohtori, oikein. Vaimo, nyt on aika syödä. Hajepas kuule torilta 16 Karjalan piirakkaa. Sitten viitikko pyyhkii kuolaa vähdytään. Ja sitten haette riisiä riisipetillä. Voit heittää kanan sinne joukkoon. Sitten hilloa ja maitoa. Koitetaan pysytellä erossa niitä kevytmaidosta mieluummin. Ja sitten otamme pasteijoita. Teillä on nyt kuulkaapa ankara ruokavalio. Te saatte 2 viikkoa pelkästään teetä ja laihaa keittoa. Mitä? Tää nyt on merkillistä. Ensin ei ole varaa syödä. Sitten kun on varaa, ei ole aikaa syödä. Sitten kun varaa aikaa, että on varaa ja aikaa. Niin sitten tohtori kieltä. On tää nyt merkillistä. Halo, kyllä. Taiteilija Turhapuro on päässyt sairaalasta. Juuri, minä odotan häntä parhaillaan. Kyllä. Konsertit jatkuvat huomenna. Kiitos. Terve Lettunen, sinä se vaan tällaista ovea vielä ruuvailet. Jaha, se on taiteilija päässyt sairaalasta. Joo. Kuule, missä se Härskihartikainen on? Se on tuolla lasikopissa.
Siitä on tehty nyt työjohtaja. Vai niin? Hienoa. Hei. Terve, Härski Hartikainen. Joo, terve. No, eiköhän ruveta vähän kasinolle pitkästä aikaa. Kuulepas, kun minusta on tehty työnjohtaja, se pelaaminen ei taho enää oikein sopia meikäläisiin. No entäs illalla? Jaa, kuule, kun ei oo aikaa, se on se vastuu näissä. Katsopas, illat tahtoo mennä siihen, että joutuu tekemään kotona vähän semmoista suunnittelua vaativaa esityötä ja pyhät on mennyt enimmäkseen liikematkoille ja kesälomalla ajateltiin pistäytyä pomon kanssa vähän tuolla Saksassa niin kuin autotehtaalla, että ei oo kuule enää aikaa hopin. Mutta on sen verran iso palkkikin, että kannattaa vähän niin kuin rehkiäkin sen eteen. Jaa, tyttö, tuodapa se paperi siitä. Ja Lettunen perkele, onko se pakoserra kiinni jo? Saatana asiakas hoitelu jo 6 kertaa. Lettusen hommista saatana. Se on tuo Volvo-juttu, se on semmonen, että niitä on otettava 17. Kaksi Mersun perää perkele, joo. Niitä sitten on mennyt. Tossa. Joo, terve, kuule kiva kun mä pistäytymään. Turhapuro, tervetuloa. Kyllä sua on odotettukin. Tervetuloa takaisin hommiin. Mitä nyt? Minkä tää? Lappu! Ymmärrät sä? Viulu ei enää vingahtele. Minkä tää? Sen takia, että mitä enemmän viulu vingahteli, sen enemmän vatsa kurahteli. Se on loppu nyt. Etkö sä voi lopettaa? Konsertteja on tilattu vuodeksi eteenpäin. Kaikki menee korvauksiin, mitä mä oon saanut kasaan. Ymmärrät? Uno! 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 Mitä nyt? Sitä vaan. Että mitä enempi mä tein töitä, se vähempi mun oli aika nauttia työn hedelmistä. Mä haluan takas ne onnelliset ajat, jolloin mä vielä osasin nauttia markasta. Nyt se aika on palannut. Niin että hyvää yötä vaan hetkeksi. Käypä hakemassa torilta parit silakat. Onnellinen nälkä on palannut. Ai.